Puhemies! Ajoin siviilissä työkseni ensin maitoautoa Kainuun perukoilla, sitten rekkaa ympäri Suomen. Raskaan menopelin ratissa oppi risteykseen tullessa katsomaan huolella vasemmalle ja oikealle, että on turvallista ylittää ja mennä eteenpäin. Suomi ei mene nyt eteenpäin. Tässä risteyksessä nimittäin suma seisoo ja junttura sen kun vain pahenee. Oikealla on hallituksen tiejyrä, joka ei liikahda mihinkään. Ja vasemmalla tien tukkii Hakaniemen soppatykki, johon demarit ovat uponneet päätä myöten. Eihän sieltä näe työelämän tähän päivään, eikä eteenkään tulevaisuuteen. Lopultahan kyse ei ole itse asiasta, suomalaisesta työstä ja yrittämisestä. Kyse on valtataistelusta. Kokoomus ja vuorineuvokset jyräävät seurauksista välittämättä yksipuolisia heikennyksiä työelämään ja yrittävät siinä sivussa kukistaa ammattiyhdistysliikkeen. SDP ja Hakaniemi pitävät seurauksista välittämättä asemistaan kiinni. Kun vanha valta taistelee, kansa ja isänmaa kärsivät. Te olette pysäyttäneet Suomen. Entä perussuomalaiset? Missä PS? Siellä petetty vaalilupaus. Kaikesta työntekijöille luvatusta jäljellä ovat vain elinkeinoministerin mafiapuheet. Niistä tulee mieleen lähinnä pahan ilkiset kakarat. Varttuneemmalle väelle tästä tilanteesta saattaa tulla mieleen myös erään presidentin tokaisu tunareista, mutta rakentavan keskustelun käymiseksi jätän siteeraamatta sen suoraan. Arvoisa puhemies, pääministeri sanoi viime viikolla meille keskustalaisille, että ei siellä keskellä voi vaan olla. Jos oikeisto tulisi juoksuhautojen yli ja vasemmisto heräisi kumpujen yöstä tänne keskelle, vapaan kansan suoralle tielle, niin tämä junttura olisi jo ratkennut. Kyllä työelämää pitää uudistaa, ihmisille pitää saada töitä ja ihmisiä pitää saada töihin. Jyräämisen sijaan uudistukset pitää kuitenkin tehdä sopimalla. Kyllä työelämässä pitää olla myös turvaa. Ei kaikkea voi vain ottaa duunarin selkänahasta. Arvoisa puhemies! Suomi on ajettu lähes yleislakon partaalle. Samaan aikaan maan talous laskee kuin lehmän häntä, eikä hallitus ole tehnyt eikä tee tälle asialle mitään. Jo 300 000 ihmistä on työttömänä. Viimeisen vuoden aikana 3300 yritystä on mennyt konkurssiin. Suomi pitää saada nousuun, mutta ensin tähän maahan pitää saada aikaan sopu. Muuten ihmisten arki käy vain hankalammaksi ja talouden alamäki jyrkkenee. Työntekijä joutuu pelkäämään työpaikkansa ja yrittäjä yrityksensä puolesta. Silloin eivät kuitenkaan kärsi vain työntekijät ja työnantajat, vaan kaikki suomalaiset kodeissa ja työpaikoilla läpi Suomen. Etenkin he, joilla ei ole vahvoja etujärjestöjä puolta pitämässä. Pääministeri, on tullut aika johtaa. Teidän, jos jonkun, pitää ottaa nyt ohjat. Ei pääministerin vastuuta maan asioista voi ulkoistaa työministerille, vaikka hän hyvä mies onkin. Edustaja Lindtman, teidän puolestaan pitää nyt päättää, kumpi tulee ensin, puolueen vai isänmaan etu. Ei, ei ja vielä kerran ei linja vie tämän maan kivikkoon. Se tarkoittaa vain lisää velkaa ja lisää veroja. Esitänkin teille opintoretkeä eurooppalaisten veljespuolueidenne luokse kysymään neuvoja, miten talouden kasvuja ja työpaikkoja saadaan aikaan. Kunnioitettu puhemies, mitä enemmän eripuraa Suomessa on, sitä alttiimpia olemme ulkoapäin tuleville ilkeyksille ja vaikuttamiselle. Veli venäläinen taputtaa tätä konkeloa seuratessaan. Siksikin hallituksen ja Hakaniemen pitäisi viimein istua neuvottelupöytään.
Koska hallitus ei toistaiseksi ole osoittanut mitään merkkejä sopimis- ja yhteistyökyvystä, olen pakotettu tekemään seuraavan epäluottamuslause-esityksen. Eduskunta toteaa, että Suomessa kasvussa ovat vain työttömyys, konkurssit, velka ja levottomuudet työmarkkinoilla. Hallituksen talouspolitiikalta on putoamassa pohja pois, eikä hallitus siksi nauti eduskunnan luottamusta.